sijastaan se oikealle paikalle, niin kaikki rupeaa olemaan valmista. Eli Haukipää, Järvinen, Kuurola, Helenius, Leskinen ja Voutilainen. Leskisen johdolla tullaan. Leskinen kärjessä 10 kertaa tornin kohdalla, sitten Helenius kakkospaikalla, kolmospaikalla tulee Voutilainen, hänen perässään tulee 238 numerolla Haukipää, sitten tulee 240 numerolla Tuurala, hänen perässään 239 numerolla Järvinen. Eli Leskisen johdolla mennään. Jonin kuuluttajatieto tuli nopeasti käyty läpi, ei mitään mainintaa. Kakkospaikalla tulee ja sitten katsotaan 42 numerolla. Siinä on vielä. Tämä on